tähän takaisin ruudukkonäyttöön, että mitä kaikkea meillä on ominaisuuksia. Eli tässä on tosiaan kertauksena kaikki, mitä meillä on nyt käytössä. Eli tuossa on paljon niitä asioita, mitä me käytiin, mutta muutamia lisäominaisuuksia kanssa, mitä hieman piti pätkiä tästä, ettei ihan jo kaikista asiaa käydä. Muuten meistä tässä 3 tuntia. Tiedän, että sekin olisi jollakin kiinnostava vaihtoehto, mutta sen takia meillä on tulossa sitten hetken päästä se osa 2 tästä webinaarista, missä pureudutaan niihin loppuihinkin. Mutta tässä on tosiaan kaikki se, mitä meillä on nyt käytettävissä, ja laajennetaan se tuommoisessa tilassa, niin meillä on sitten kaikki, mitä on tulossa, eli meillä korkealla arviolla kaksinkertaista toi asia, ja tosiaan kaikki, mitkä ei ole vielä saatu, mutta on tulossa, on tuommoisella tikkataulumerkinnällä, ja ne on kaikki itse asiassa aikataulutettu tulevalle tälle vuodelle. Et joko ne tulee 2.6-version näissä välipäivityksissä, tai sitten 2.7-version SP0. Eli hyvää tavaraa tulossa paljon vielä tämän vuoden aikana. Ja lähdetään itse asiassa katsomaan muutaman näistä. Ihan kaikkea ei lähdetä taaskaan käymään. Säästetään niitä sinne seuraavalle webinaarille ihmeteltäväksi, että sielläkin on jotain katsottavaa. Siinä vaiheessahan osa niistä ominaisuuksista on tullut. Itse asiassa ensi viikonloppuna, kun tulee toi 2.6-version FD02, niin siellähän on jo muutamia näitä ominaisuuksia uutena tulossa. Mutta joo, lähdetään liikkeelle tämmöisestä vaihtoehdosta kuin